ja tervetuloa taas kuuntelemaan mun kirjahöpinöitä. Ihanaa, että sä oot täällä ja jos sä oot uusi mun kanavalla, niin moi, mun nimi on Iida ja mä teen videoita muun muassa kaikesta lukemiseen ja kirjoihin liittyvästä. Joten jos säkin tykkäät kirjoista, niin nappaa ihmeessä joku hyvä juoma. Mulla on tässä nytten jääkahvia, joka on tosin jo puoliksi juotu. Ja nyt me käydään läpi mun toukokuun luetut kirjat, vähän mun toukokuun kuulumisia, mun Lontoon ostokset ja myös se, että mitä mä haluaisin lukea kesällä. Ja siis oikeesti niin ihanaa, että nyt on kesäkuu ja virallisesti kesä. Ja siis mä en tiedä, onko mä ainoa, mutta musta tuntuu, että toukokuu meni samaan aikaan tosi nopeasti. Mutta samaan aikaan toukokuu tuntui jotenkin tosi pitkältä ja musta tuntuu, että siinä ehtii tapahtua paljon kaikkea. Toki siihen varmasti vaikuttaa se, että mä olin parissa reissussa toukokuussa, niin se jotenkin aina mun mielestä vähän silleen vääristää niin kuin ajan käsitystä. Ja mua oikeasti harmittaa, että mä en ole ehtinyt toukokuussa kuvaamaan oikeastaan yhtäkään tämmöistä pidempää YouTube-videoa, jos ei huhtikuun luetut kirjat video lasketa, koska mulla olisi niin paljon ideoita, mitä mä haluaisin kuvata, mutta ei vaan oo siis yksinkertaisesti tarpeeksi aikaa. Ja mua harmittaa se, koska mä tykkään ihan sikana tehdä näitä pitkiä videoita, mutta toivotaan, että kesällä olisi vähän parempin aikaa myös näille. Mutta pidemmittä puheitta aletaan käymään mun toukokuuta läpi. Mä voisin aloittaa näillä reissuilla. Mä olin tosiaan toukokuussa käymässä Krakovassa meidän kirjamimmi lukupiirin kanssa, ja siis Krakova oli aivan ihana. Mä en ole ennen ikinä käynyt Puolassa enkä Krakovassa, ja se oli ihan supersöpö ja meille sattui just ihan todella hyvät säät ja oli kunnon semmonen kesäviikonloppu. Me oltiin siellä siis torstaista sunnuntaihin ja se oli kyllä silleen tosi hyvä aika olla siellä. Ja siis mulla tuli Krakovasta tosi paljon mieleen Tallinnan vanha kaupunki, että siellä oli silleen aika samat vibat kuin siellä ja se oli siis vaan ihan supersöpö. Ja koska ollaan kirjamimmejä, niin mehän totta kai kierrettiin kaikki mahdolliset kirjakaupat siellä läpi, mutta en ostanut sieltä mitään kirjoja, koska siellä ei siis ihan hirveästi ole enkunkielistä kirjavalikoimaa. Joitain kirjoja löydettiin joo, mutta pääosin siellä on kirjat puolaksi, mikä on mun mielestä samalla ihan super ihanaa. Ja siis siellä on panostettu niin paljon kirjoihin, että siellä oli maailman upeimpia erikoispainoksia kaikista suosituista kirjoista, että olisi tehnyt melkein mieli ostaa niitä kirjoja hyllyyn, vaikka ne onkin puolaksi, ihan vaan sen takia, että ne on niin kauniita. Mut joo, niin mun mielestä on vaan ihan sairaan ihanaa, että siellä panostetaan noin paljon kirjoihin. Sitten me käytiin Auschwitzissa, ja se oli oikeastaan se syy, minkä takia me haluttiin mennä ylipäätänsä Krakovaan, koska Krakovasta menee about 45 minuuttia junalla sinne, niin se oli silleen tosi kätevä matka. Ja se oli kyllä kokemuksena semmonen, että mä suosittelen sitä kyllä ihan kaikille, että jos vähänkään on miettinyt, että haluaisi käydä siellä, niin suosittelen, että se oli kyllä tosi rankka, niin kuin mä ajattelinkin etukäteen, mutta siis todella opettavainen kokemus. Ja meillä oli siis opastettu kierros, niin sitä mä suosittelen kyllä tosi lämmöllä, että jos sä oot joskus menossa, niin ota opastettu kierros, koska siitä sai paljon enemmän irti ja se meidän opas oli siis maailman ihanin. Ja mä opin ihan super paljon uutta, että vaikka mä oon lukenut tosi paljon sinne sijoittuvia kirjoja ja silleen tiedän niistä asioista paljon, niin oli paljon asioita, mitä mä en ollut ikinä ennen kuullut, niin se oli silleen tosi mielenkiintoista. Ja etenkin just kun on lukenut sinne sijoittuvia kirjoja niin paljon, ja nyt tulee jatkossakin lukemaan varmasti, niin se on silleen kiva, että nyt kun on käynyt siellä, niin pystyy paremmin silleen just kuvitella ne paikat päässä samalla kun lukee. Ja sitten Puolan lisäksi mä kävin myös Lontoossa nytten toukokuussa, ja kaikkihan tietää, että Lontoossa on aivan ihania kirjakauppoja ja meidän matka koostui myös siitä, että pyörittiin siis kaiken maailman mahdolliset kirjakaupat läpi. Ja mä oon siis käynyt Lontoossa tosi monta kertaa, mutta mä en ole ikinä silleen pyörinyt kunnolla niitä kirjakauppojaa, että mä oon vaan käynyt niissä niin kuin ehkä suosituimmissa tai isoimmissa kirjakaupoissa. Mutta nyt me käytiin kaikista tommosissa pienemmissäkin ja oikeasti ne oli niin ihania. Mä siis ostin lopulta sieltä vaan 2 kirjaa, eikä olisi ollut ihan hirveästi tilaa edes enemmälle, mutta mä olisin siis oikeasti voinut ostaa sieltä vaikka ja mitä. Et siellä oli just tosi paljon kaikkia erikoispainoksia kirjoista, mutta hinnat ei nyt silleen mitään superedullisia verrattuna Suomeen, ehkä silleen muutaman euron edullisempia. Ja toki The Worksissa, mikä on semmoinen halpa ketju, niin siellä kirjat maksoi suunnilleen 6 €, että se on silleen niin kuin semmoinen halpa kirjakauppa. Mutta joo, mä ostin tosiaan 2 kirjaa. Ja näistä eka oli semmonen, minkä mä olin päättänyt, että mä ostan tän Lontoosta, ja se on Elsie Silverin uutuuskirja Fever Dream. Ja mä oon itse asiassa tän jo lukenut. Mä kerron tästä kohta enemmän. Mun on pakko nyt näyttää vielä, koska täällä kirjassa on siis kuvitusta sisällä, mitä harvoin on niinku tämmöisissä peruspokkareissa. Että täällä on sisäkansissa tämmöiset kuvat. Ja sitten, mistä mä yllätyin todella suuresti, oli se, että täällä on siis kirjan sisällä myös kuvia. Täällä on niinku muutamia tämmöisiä kuvituskuvia kirjan sisällä. Niin siis ihanaa. Ja sitten mä ostin ton siis The Worksista. Eli tää maksoi sen joku 6 €. Ja sitten me käytiin semmoisessa pienessä kirjakaupassa ja mä kannoin tätä silleen mun kädessä, kun mä olin just ostanut tän. Niin sit kun se kirjakaupan myyjä näki, että mulla on tää kirja kädessä, vaikka mä en ostanut hänen kaupasta mitään, niin hän halusi antaa mulle mukaan tämmöisen Elsie Silverin kirjanmerkin.
Ja sit hän antoi mulle myös tämmösiä niin kuin tarroja, muutaman kappaleen. Niin oikeesti siis ihan super ihana. Se oli semmonen kuin Saucy Books Notting Hillissä. Se oli muutenkin siis mun lempparikauppa noista. Sitten toinen kirja, minkä mä ostin, on tää Nisha J. Tulin Stormbreaker. Ja tää kirjailija kuuluu siis mun ihan lemppareiden joukkoon. Tää Artifacts of Ouranos on mun yksi lempisarjoista ikinä. Tää on romantasiaa. Ja on siis jo tiennyt niin kuin aiemmin, että mä haluan tämän kirjan todellakin lukea. Ja sit kun mä näin, että tästä oli tää ihana erikoispainos Waterstonesissa, niin ostin tämän sitten sieltä, niin pääsen lukemaan. Tää maksoi ehkä joku 25 € suunnilleen. Et joo, siis tässä oli mun niinku kirjaostokset Lontoosta. Niinku oikeesti voitteko kuvitella, 2 kirjaa vaan. Mutta olen myös ylpeä itsestäni, koska mä en oikeesti tarvitse ihan hirveästi enempää kirjoja. Mut joo, sitten kirjojen lisäksi mä ostin myös muita kivoja, vähän kirja-aiheisia juttuja, koska me käytiin Camdenissa. Ja Camdenissa on tosi paljon tämmöisiä fanikauppoja, niin minähän sitten sinne halusin mennä ostamaan Taylor Swift-tavaroita. Ja siis tää paita, mikä mulla on nyt päällä, niin on sieltä Camdenista ostettu. Tää on siis tämmönen kirjapaita, mutta jokaisessa kirjassa on niin kuin Taylor Swiftin albumin nimi. Niin siis oikeesti kun mä näin tän, niin oli pakko ostaa, koska tässä yhdistyy ihanalla tavalla just kirjat ja Taylor. Niin onko täydellisempää? Tää maksoo muistaakseni 15 puntaa, eli joku vajaa 20 €. Sitten mä olin myös päättänyt etukäteen, että mä haluan ostaa sieltä jonkinlaisen lippiksen. Niin ensinnäkin tää on siis aivan ihanan värinen lippis. Ja tässä on myös kohta yhdestä Taylorin biisistä. Te, ketkä kuuntelette, niin tiedätte, missä tää on. Ja siis tää on vaan niin oikeasti ihan täydellinen mulle, koska siis minä olen tämä tässä tekstissä oleva ihminen. Tässä tulee nyt mun kesälippis. Tää maksoi mun muistaakseni ehkä myös 15 puntaa tai 10 puntaa, eli joku 15-20 €. Sitten mä ostin Camdenista myös tämmöisen kirjanmerkin. Tää on vähän samanlainen kuin tää mun paita, että tässä on myös nämä kirjat näillä levyn nimillä. Ja sitten täällä on toisella puolella myös vähän näitä niin kuin eri levyihin sopivia ikoneita. Ja tää on tämmöistä niin kuin kovaa materiaalia. Tää maksaa 7 puntaa, eli vajaa 10 €. Ja sitten mä ostin myös tämmöisen TTPD-avaimen perän. Ja mä ostin mun kaverille myös samanlaisen. Siis tää on mun ihan lempialbumi Taylorilta. Ja lempialbumi varmaan ikinä. Niin nyt mulla on sitten tämmönen avaimen perä myös. Ja tää oli kans 7 puntaa. Mut joo, siinä oli mun kaikki Lontoon ostokset. Eli aika maltillinen määrä mun mielestä, mutta kaikki näistä on ihan superihania ja tulee käyttöön. Ja sitten me voitais mennä mun toukokuun luettuihin kirjoihin. Ja mä luin toukokuussa 5 kirjaa, mikä on silleen mun mielestä tosi hyvä määrä nyt siihen nähden, että musta tuntuu, että mä en lukenut toukokuussa mitään. Mutta mä sain kuitenkin luettua 5. Ja mä voisin nyt aloittaa tästä Elsie Silverin kirjasta. Mä luin sen mun Kindlellä, mutta halusin tän ostaa sitten mun hyllyyn myös, koska mulla on muitakin Elsie Silverin kirjoja mun hyllyssä. Ja siis tää oli vaan oikeesti niin hyvä. Siis tää aloittaa uuden sarjan Elsie Silveriltä. Eli tää ei sinänsä ole jatkoa millekään aiemmille, että voi lukea ihan niin kuin yksittäisenä kirjanakin tai aloittaa suoraan tästä. Ja tää on myös tulossa nyt suomeksi tänä vuonna. Ja siis tässä oli mun mielestä tosi raikas ja erilainen lähestymistapa kuin, niin kuin muissa kirjoissa tai niin kuin muissa Elsie Silverin kirjoissa, koska tässä tämä pääjuoni on siis se, että tämä päähenkilö, osallistuu tämmöiseen Bachelor-tyyliseen ohjelmaan, joka tapahtuu siellä ranchilla. Että vähän tämmöinen niin kuin Maajussille Morsian kautta Bachelor-tyylinen ohjelma. Niin tässä kirjassa on niin kuin sen kuvaukset käynnissä ja sitten tämä meidän naispäähenkilö on siinä kuvausryhmässä töissä. Ja sitten he rakastuu. Niin mä en ole ikinä lukenut tämmöistä kirjaa, missä niin kuin tehdään tämmöistä tosi TV-sarjaa. Ja siis tässä oli niin hyvä kemia näiden hahmojen välillä. Ja siis, mä rakastin näitä molempia hahmoja. Siis tää oli niinku tämmöistä peak Elsie Silveria taas, koska en ole tykännyt yhtä paljon niinku kaikista Elsie Silverin kirjoista, mutta tää jotenkin iski taas. Ja mun ikuinen lemppari tulee olemaan Chestnut Springs-sarjan Sydämetön, mutta tää kiilasi kyllä nyt niinku kaikkien muiden ohi kakkossijalle, että mikään ei mene Sydämettömän ohi, mutta tästä tuli nyt 2. Niin suosittelen todellakin lukemaan tän, tai sen suomennoksen, kun se tulee, ja tuttuun Elsie Silver-tyyliin, niin tää oli myös aika spicy. Sitten mä luin Ulla Onervan Karamellikatastrofin, joka on siis jatkoa viime vuonna julkaistulle Hattara-dilemmalle, ja tässä kerrotaan Mellin tarina, joka esiintyy myös Hattara-dilemmassa, ja siis tää oli mun mielestä ihan yhtä hyvä ja ihana kuin se eka osa. Siis mä rakastin tätä, ja tässä on tosiaan niin kuin 2 naisen välinen rakkaustarina kyseessä. Ja se oli mun mielestä aivan ihanaa, koska mun mielestä tämmösiä ei ihan hirveästi niin kuin ole julkaistu Suomessa, tai sit mä en vaan tiedä, mutta tämmösiä niin kuin naisten välisiä rakkaustarinoita, etenkin tällä niin kuin nuorille suunnattuja. Tässä ollaan tosiaan lukiossa, vietetään lukion abivuotta, ja tää oli vaan niin ihana sukellus myös
taas kerran omiin lukiovuosiin, vähän niin kuin Hattara-dilemmakin. Tässä jatketaan samaa oikukkaiden romantikkojen piiriä kuin Hattara-dilemmassa. Ja tää oli ihan superhauska, ihana, lämminhenkinen ja mä rakastan sitä, miten Ulla kirjoittaa dialogia. Siis suosittelen tätä kaikille nuorille totta kai, mutta tää toimii myös ihan täydellisesti aikuisille. Sitten toinen nuorten kirja, minkä mä luin, oli tää Ursula Mursun Hengitysvaikeuksia. Ja jos katsoitte tuon mun viime kuun koontivideon, niin mä luin viime kuussa semmoisen puoliksi sääromaani ja puoliksi proosakerrontakirjan, niin tää on nyt sitten kokonaan sääromaani. Ja se tarkoittaa siis sitä, että tää kirja on kirjoitettu kokonaan niin kuin tämmöisessä muodossa. Eli tää ei ole semmoista ns. Niin kuin normitekstiä, vaan tää on tämmöistä säekerrontaa, mikä on tämmönen niin kuin, no mä en tiedä mikä on tälle semmoinen niin kuin virallinen määritelmä, mutta tämmönen niin kuin, mun mielestä tää yhdistelee vähän niin kuin runollista kerrontaa tai niin kuin runoa ja sitten semmoista normikerrontaa. Etenkin jos on lukujumi tai sä kaipaat jotain tosi nopea lukusta, niin siis sääromaanit on niin kuin ihan täydellinen valinta siihen. Mitäs silleen tosi niin kuin pienellä määrällä tekstiä saadaan tosi hienosti kerrottua niin kuin tosi paljon asioita, mutta samalla jää lukijalle paljon niin kuin tulkinnan varaa. Tämä on myös täydellinen kesäkirja, koska tämä sijoittuu kesään, ja tämä on tämmöinen niin kuin pettäjän näkökulmassa oleva kirja, että tästä päähenkilö ajautuu tämmöiseen ikävään tilanteeseen, ja sitten käydään läpi tätä hänen matkaansa ja kipuilua ja tuskailua sen kanssa. Ihan siis todella positiivinen yllätys, ja sääromaanit menee kyllä ehdottomasti jatkoon. Sitten vikana vielä pari lukupiirikirjaa. Me luettiin kirjamimmien kanssa tää Sinusta teen pesäni. Ja ensinnäkin mun on siis ihan pakko sanoa, että mun mielestä tämä kansi tässä kirjassa ei ole kauhean houkutteleva. Mulla kesti tosi pitkään tarttua tähän. Et esimerkiksi tämä englanninkielinen kansi on mun mielestä paljon niinku houkuttelevampi. Toisaalta tämä kansi kertoo mun mielestä sinänsä hyvin niinku siitä, millainen tämä kirja on. Että tämä oli vähän tämmöinen outo kirja. Ja tämä oli siis samaan aikaan silleen ihan hyvä. Tämä on siis tämmöistä niinku hirviöromantasia tavallaan. Että tässä päähenkilö on hirviö. Semmoinen niin kuin, no mä kuvailen häntä sanalla löllöpötkylä. Se on siis semmoinen niin kuin muodoton löllykkä, ja sitten se aina syö ihmisiä, ja sitten se jotenkin pystyy ottaa niin kuin ihmisen muodon. Ja näin, että päähenkilö on semmoinen tosi mielenkiintoista. En ole lukenut ikinä kirjaa, missä päähenkilö on niin kuin tällainen, ja sitten hän rakastuu siinä niin kuin ihmiseen ja tälleen. Ja joo, siis tosi silleen erilainen, en ole ikinä lukenut mitään tällaista, tosi erilainen ja outo. Ja mä kyllä ihan tykkäsin tästä, mutta tää oli aika ällöttävä kirja myös, koska tässä kuvaillaan tosi niin kuin tarkasti niin kuin ruumiillisia asioita, ja esimerkiksi sitä, kun hän syö ihmisiä, ja sitten kun hänen sisäelimet menee omia menojaan ja aikojaan ja kaikenlaista, niin sitä kuvattiin tosi silleen raasti, ja tässä oli myös niin kuin raakoja kohtauksia. Niin mä jouduin siis monta kohtausta niin kuin silleen skimmailemaan läpi, koska mä en pysty lukemaan semmoista niin raakaa, että se oli niin kuin mun miinus tälle kirjalle. Vaikka muuten tää oli mun mielestä tosi söpö ja hellyyttävä romanssi. Yllätyin, miten paljon tykkäsin, mutta se raakuus ja ällötys niin valitettavasti vähensi multa aika paljon sitä, että miten paljon mä nautin tästä kirjasta. Mielenkiintoinen kokemus, pakko sanoa, ja tämähän on siis todella suosittu kirja, ollut niin kuin myös ulkomailla. Sitten TikTok-lukupiirin kirjana oli tässä kuussa tää Fantasma, ja ensinnäkin tää on tosi hieno tää painos. Tää on siis suomennettu kirja. Ja mä oon siis miettinyt tosi pitkään tämän lukemista niin kuin muutenkin, mutta nyt kun tää tuli suomeksi ja valikoitui TikTok-lukupiirikirjaksi, niin pääs vihdoin lukee. Mä tykkäsin tästä kyllä. Ja tää on silleen romantasiaksi. Tää on siis jo tosiaan romantasiaa ja tosi synkkää romantasiaa, että ehdottomasti aikuisille. Niin tää on romantasiaksi aika lyhyt. Tai tässä on alle 400 sivua, mistä mä tykkäsin, niin tää oli silleen nopealukuinen. Ja mä rakastin tämän kirjan viboja. Tässä on semmoiset tosi synkät ja mystiset ja pelottavat vibat. Ja tää oli vähän myös semmoinen niinku kauhukirja tavallaan. Ja mulla tuli tästä tosi paljon mieleen Karaval. Jos sä oot lukenut Karavalin, niin tää oli siis tosi samantyylinen kuin se. Tai tässä on myös semmoinen peli. Tai tää päähenkilö menee semmoiseen kartanoon ja osallistuu peliin, joka on tosi outo. Ja mä en ehkä ihan kaikki aina tajunnut siitä pelistä, mutta ehkä se oli tarkoituskin. Ja sitten hänen siskonsa niinku katoaa ja hän menee niinku etsii sitä hänen siskoa sinne peliin. Eli vähän vastaavasti kuin Karavalissa. Niin mä tykkäsin kyllä siitä, koska mä tykkäsin Karavalista ihan hirveästi. Niin tää oli vähän ehkä tämmönen niinku aikuisten versio Karavalista, koska Karaval on nuorten kirja. Ja tässä oli nyt kaikki kirjat, mitä mä luin toukokuussa. Ja siis nyt kun mä katson tätä lukulistaa, minkä mä olin tehnyt, niin mulla jäi nyt 3 kirjaa tältä listalta, mitä mä en lukenut. Et mulla oli tällä listalla näiden lisäksi tää Kotiin saaristoon. Sitten oli tää Vastarannan sisaret, minkä mä halusin lukea sen takia, että tää sijoittuu Puolaan toisen maailmansodan aikaan. Mutta en sit saanut tätä luettua, mutta tää nyt siirtyy sitten mun kesäkuun lukulistalle. Ja sitten mulla oli vielä tää Abby Jimenezin The Night We Met. Ja tätä mä itse asiassa oon aloittanut jo, mutta en ehtinyt lukea loppuun, joten tää on nyt mun kesäkuun listalla sitten myös. Ja tästä luonteva siirtymä sitten mun kesäkuun lukulistaan, tai kesän lukulistaan.
niin siellä on nyt nämä 3 kirjaa. Ja sit siellä on kirja, minkä mä itse asiassa oon lukenut nytten jo tätä videota kuvattaessa. Mutta mä otan tämän vasta sitten kesäkuun koostevideoon, ja se on tää Tiina Liflanderin Merta edemmäs. Mut voin sanoa jo nytten, että tää oli aivan ihana. Tää sijoittuu siis Walesiin, tää on suomalaista feelgoodia, ihan sika hyvä. Ja sitten mä haluaisin saada luettua kesällä tän Linnea-Maja Ernstin Napaan asti. Tää kertoo siis tämmöisistä niin kuin 30-vuotiaista kaveriporukasta, ketkä menee siis viettämään mökkiviikkoa kesällä. Tää kuulostaa siis kaikin puolin semmoiselta kirjalta, mistä mä tuun varmasti tykkäämään. Ja tää kirja niin kuin huutaa kesää, ja siis mä jotenkin rakastan tämän kirjan nimeä, niin Napaan asti. Ihan siis ihana. Tää kansi on myös tosi kiva. Okei, sitten mä haluaisin jatkaa kesällä Boys of Tommenia. Mulla on tää Releasing 10 vieläkin lukematta. Tää on ollut pitkään mun hyllyssä. Mutta mä oon ootellut, että milloin tää tulee Kindle Unlimitediin, koska ne kaikki muutkin on siellä. Ja koska tää on niin paksu, niin mä mielellään lukisin tän ennemmin Kindlellä, vaikka tää onkin mulla hyllyssä. Niin nyt se oli tullut sinne Kindle Unlimitediin, joten musta tuntuu, että kesän aikana mä ehkä jossain vaiheessa tuun lukemaan tän, sit kun mä oon henkisesti valmis. Ja sitten tässä on vielä muutamia muita kirjoja, mitä mä oon nyt miettinyt, että mä lukisin kesällä. Ja toki mun hyllystäkin löytyy ihan hirveästi vielä kirjoja, mitä mä en oo lukenut, niin mä varmaan tartun niihin. Mutta mä tosiaan halusin pitää nyt tän mun kesälukulistan silleen aika väljänä, että mä en halua liikaa tunkea sinne asioita, koska todennäköisesti en tule ehtimään lukea niin paljon kuin mä haluaisin tänä kesänä. Vaikkakin on kesäloma tulossa vielä, niin silloin toivottavasti ehdi vähän enemmän. Mutta siinä oli muutamia kesäkirjoja, mitä mä haluaisin lukea. Hei, kerro kommenteissa, että millainen sun tän kesän lukulista on. Ja hei, mä olisin halunnut tehdä tänä vuonna YouTubeen myös semmoisen kesäkirjasuositusvideon, mutta en oo ehtinyt, ja musta tuntuu, että mä en ehkä tuu ehtimään tehdä, koska se olisi ehkä pitänyt tehdä jo, koska nyt on kesä. Mutta mä tein viime vuonna videon, missä on ihan super paljon kirjoja, niin käy ihmeessä katsomassa se, koska ne kirjat on kyllä relevantteja todellakin vielä tänäkin kesänä. Ja sit mä oon tehnyt mun Instagramiin ja TikTokiin lyhytvideoita kautta kuvapostauksia kesäkirjoista, niin käy myös nappaamassa sieltä vinkkejä talteen, ja niihin kanaviin on varmasti tulossa myös lisää kesäkirjasuosituksia. Siinä oli nytten taas kirjahöpinä tältä erää. Oikeasti ihan super iso kiitos, kun katsoit tänne asti. Ja mulle saa myös aina laittaa videotoiveita, joita mä yritän sitten aina parhaani mukaan toteuttaa. Toivottavasti sun kesä on alkanut ihan super ihanasti, ja toivottavasti sun kesästä tulee ihana ja kirjojen täyteinen. Ja me nähdään sitten taas, kun on seuraavan kerran aika höpistä kirjoista. Moi moi!